Joo, Juha-Kaksi Paavola, Finnesenets Joista. Ollaan paikallinen toimija tuossa toista puolta jokkeen. Ja Finnesenets Oy toimii energiatehokkuuden ja energiansäästöratkaisujen parissa. Pääasiassa toteutamme erilaisia lämmön talteenottoratkaisuja teollisuuteen ja julkisille laitoksille. Kuluttajapuolella emme ole. Ja toimitamme myös säästöratkaisuja tässä edellä mainitulla ESCO-mallilla myös, eli Turun kaupunki on käyttänytkin sitä ja menestykkäkin, ja me tehdään sitä myös tuonne teollisuuspuolelle. Kysymys liittyy oikeastaan hyvin jatkoa tähän äskeiseen keskusteluun, eli tuli jo selväksi, että tämä on trendi hajautettuun energiatuotantoon siirtyminen. Ihmiset haluaa puhtaampaa energiaa, edullisempaa energiaa, ja kysymys varsinainen on, että onko Turun kaupunkialueella erityisesti Turun kaupungin kiinteistöissä ja Turun kaupungin omistamissa laitoksissa sijaa pienempien toimijoiden energiantuotannolle. Ja tässä vielä ehkä selvennyksenä niin viittaa myös tähän keskustan edustajan kommentteihin tästä Runosmäen tapauksesta, eli siellä sitä kautta hain sitä vastausta oikeastaan, että onko voisiko joku muu toimittaa lämpöä täällä tai kylmää kuin kaupungin omistuvan yhtiö. Hajautettua tuotantoa on tietty pakko kuulua se, että muutkin voi sitä toimittaa. Mä teen esimerkin omasta firmasta, missä mä oon töissä, ja me ollaan siis sähköpuolella. Me toimitetaan sähköpuolen kulutusjoustoa ja ollaan itsenäinen toimija siinä mielessä, että ei myydä yhtään sähköä. Et Suomessa on vapautettu valtakunnan tasolla nyt tämmöinen markkinapaikka, että itsenäiset toimijat saa olla mukaan, jolloin se luo selkeä myös kuluttajien edun, kun päästään kilpailemaan, ja samoin se poistaa valtaiset julkiset toimijat, jolloin yritykset voivat olla työpaikkoja. Eli kyllä myös muiden toimijoiden pitää tulevaisuudessa päästä mukaan peliin. Joo, kiitos. Siis kyllä ehdottomasti pienvoimalle tilaa tällä sektorilla. Ja Turun Vasemmisto on valtuustossa kannattanut näitä järjestelmällisesti, mutta valitettavasti jostain syystä tuntuu, että tässä kaupungissa, kun puhutaan pienvoimaloista, niin tuppaa sitten olemaan haketta ja pellettiä. Että itse näkisin mieluummin enemmän sitten myös tuulta ja aurinkoa esimerkiksi. Ja itse ajattelen niin, että toivoisin esimerkiksi, kun on tämä HINKU-hanke, mitä Suomen ympäristökeskus on toteuttanut, eli kohti hiilineutraalia kuntaa, ja siinähän on mukana paljon meidän lähikuntia, Laitila, Masku, Uusikaupunki ja Laitila. Turku ei ole mukana siinä, missä pyritään siis vuoteen 2030 mennessä puolittamaan päästöt vuoteen 2007 tasosta, niin siellä on tehty hyviä ratkaisuja. Esimerkiksi Mynämäellä on tehty yhteishankintoina aurinkopaneeleja. Niin tällaisia ratkaisuja toivoisin näkeväni myös Turussa. Ja sitten tietysti näitä siis yhteishankintoja tulee tukea kunnallisesti tietenkin. Ja näin voidaan myös kilpailuttaa sit selkeästi alaspäin hintoja tällä alueella. Eli kyllä mä sanoisin, että pitää olla tilaa siinäkin mielessä pientuotantoon. Joo, kiitos. Selvä. Mä olen tässä yrittää korjata kaiken näköisiä väitteitä, niin ensimmäistä, jos mä väitän, että mun nimeni kirjoitetaan yhdellä koolla, eli se on Markula. Ei ole paha mukaan, on tehty muutaman kerran ennen kuin elämäni aikana, että nimi kirjoittaa väärin. Näitä on tehty lähikunnissa tai oikeastaan Turun sisälläkin näitä pienvoimaloita, hakevoimaloita on useita. Aini Paattisilla on sitten lähikunnista on Bahdolla, joka kuuluu Ruskoon ja niin poispäin. Nämä on ihan muutama megawatin laitoksia, mutta toimii oikein hyvin. Tässä on jotenkin vähän väärä pelko siitä, että energiapuuta ei riittäisi Varsinais-Suomessa tai Turun lähialueella. Sitä riittää aivan mainiosti. Ylipäätään
Suomen alueella on tällä hetkellä puuta enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja tämä on monen eri tahon väittämä. Tähän on syytä uskoa. Se, minkä tämä asianlaita on näin, niin se johtuu erittäin monistakin seikoista, mutta yksi on se, että metsien omistussuhde on muuttunut ihan siitä, mitä se oli joskus muutama kymmenen vuotta sitten. Nykyisin suurin metsän omistajien sosioekonominen yhteisö on eläkeläiset. Ja he asuu kaupungissa. Eli he ei kovin paljon tiedä metsästään, miten sitä hoidetaan. Sen he ehkä tietää, että he omistaa metsää. En mä tässä kohtaa puhu. Ja pari asiaa vielä. Hepokullan lämmössä on tietysti, tai mun tietääkseni, niin ollaan ottamassa käyttöön lämpöpumpputekniikkaa ja Härkämään lämmössä on tämmöinen koko aluetta koskeva peruskorjaus, remontti meneillään, mistä kannattaa ottaa oppia muihin lähiöihin ja muihin kohteisiin. Kannattaa tutustua näihin. Joo, ensin ehkä vain kommentti siihen, miksi metsä kasvaa nopeammin nykyään. Yksinkertainen selitys on hiilidioksidia enemmän ilmastossa. Tai ilmakehässä, että se on, jos happea on 20%, niin hiilidioksideja on 0,3-0,4%, niin kyllä puilla on aika vähissä se, mikä ne tarvitsee kasvakseen, mutta se on vähän lisääntynyt. Se voi olla yksi syy siihen. Mutta siihen kysymykseen, että onko tilaa sit näille pienille toimijoille, niin mä näen myöskin sen, että yksi tällainen myöskin, mikä kaupunki voi ajaa, on se, että yrittäjäisyys ja uudet teknologiat myöskin kehittyy tällä alueella, koska se mahdollistaa myöskin siitä uutta vientiteknologiaa, mikä nyt on muut firmat hoitanut ihan hyvin, niin kuin tämä telakka ja lähiseudulla sitten tämä autotehdas. Nämä on hoitanut omansa ihan hyvin, eli vientihän menee sitten, ja se on kyllä valitettavasti hyvin ja huonosti, mutta Suomen tyyppisellä maalle se on erittäin tärkeää, että meillä on hyvät vientituotteet. Ja miksi ei energia-alalla myöskin voisi tuottaa näitä vientituotteita tai kehittää, niin kuin vähän Vaasassa hyvällä vauhdilla tehdään, niin miksei, jos on pieniä projekteja, missä pienet toimijat saavat olla mukana ja kehittää omia tuotteitaan, mitkä sitten voidaan myöskin, mistä voidaan tehdä vientituotteita. Ja vielä, että tämä Suomen ilmasto tai Turun ilmasto ei ole niin kovin erilainen kuin esimerkiksi Pohjois-Saksa, niin siinä mielessä tänne kehityt ratkaisut luultavasti toimii sielläkin aika hyvin. Joo, tuossa kun tuli tuo Nantarin puheeksi ja biokokoelman puheeksi, niin heittäisin kyllä sellaisen pointin, että tämä Nantarin biovoimalaitos niin on hyvin vaikea nähdä, että se olisi pidemmän kestävä, niin kuin tuossa sanottiinkin. Ja ylipäätään biovoima on ja bioenergia on asia, josta pitäisi pyrkiä eroon. Mutta toisaalta lähden sitä, että tässä paneelissa pyritään nyt miettimään niitä keinoja, mitä voidaan käyttää, jotta tai siitä huolimatta, että tämä biovoimalaitospäätös on tehty. Ja silloin kannattaa pyrkiä minimoimaan niitä vaurioita ja tehdä jotain muuta ja parempaa niin paljon kuin pystytään, että se päätös on nyt kuitenkin useamman 10 vuotta siinä on elettävä. Ja tähän alkuperäiseen kysymykseen, että voiko pienillä tuotteilla olla roolia, niin sanoisin, että ilman muuta voi. Mutta sen pitäisi olla kuitenkin samalla lailla niin kuin se kokonaisuuden kaupungin hallinnassa kuin, niin kuin esimerkiksi yleiskaava. Semmoinen, mikä käytännössä puuttuu, on energiayleiskaava. Ja tämän tyyppistä ajattelua pitäisi pyrkiä kehittämään, koska nämä on todella monimutkaisia systeemejä ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ilman, että se on niin kuin koko kaupungin tasolla tämä suunnittelu, niin on hyvin vaikea nähdä, että tämmöisestä lähienergiasta olisi ilmastomielessä ainakaan todella merkittävää hyötyä. Joo, ilman muuta on sitä mieltä, että ei tämä niin kuin saa olla monopolijärjestelmä, että kyllä se pitää olla auki niin yksityisille toimijoille. Sitten mitä niin kuin tulee tähän muuhun, niin totesin vaan, että
puolen jäätyminen. Niin siis tota niin, näistä on ajatus toinen osa, niin on sitä vielä aurinkoenergiaa ja erityisesti olisi hyvä, että tuulivoimaa suhtaudun ehkä vähän pienisesti sen takia, että se mun mielestä rajoittaisi lepakota, niin kuin Putkonen sanoo, mutta tota, niin, siinä on ne syöttötariffit, niin mä oon sitä mieltä, että ne vääristää kilpailua, niin ne, että pitäisi pyöri ilman tämmöistä valtion erillistä tukea. Mutta kun muuten uusiutuva energia, niin totta kai lisää. Joo, ilman muuta tota, näitä pieniä yksiköitä voi olla myöskin enemmän ja vapauttaa sitä kilpailua, mutta myöskin Turun kaupungilla voisi olla myöskin itsellä näitä pienempiä yksiköitä näiden isojen lisäksi ja sitä kautta saada myöskin sitä tehokkuutta sitten aikaiseksi. Tuossa oli puhetta noista aurinko- ja tuulivoimaloista, mutta niistä ilmeisesti tulee tuossa myöhemmin lisää, mutta kyllähän ne aurinkopaneelitkin yrityspuolella on vähän lisääntynyt, kun niille annetaan 40% tuki ja tuulivoimapuolella taitaa olla paljon suuremmat tuet ennen kuin se on kannattavaa, että kyllä se lähtökohtaisesti, että tämmöisiä energiamuotoja tehdään, niin kyllä ne lähtökohtaisesti pitäisi olla niin, että ne on ihan itsessään kannattavia. Ja tästä tulikin kiitos näistä hyvin mielenkiintoisia mielipiteitä. Ja tämä ensimmäinen avaus oli siinä se tavallaan niin oikeastaan tämä homman ydin, että niin kuin Suomessa nyt on niin, että sähkömarkkina on hyvin vapaa ja siellä tavallaan niin kuin saa toimia ketä tahansa lämmönjaossa ja erityisesti kaukolämpöverkoissahan se on vähän hankalampaa ja sen takia tästä niin kuin haluttiin keskustella tästä aiheesta, koska se vaatii niin kuin meidänkin mielestä niin kuin sitä yhteistyötä. Että tässä kysymys ei ole mistään mustavalkoisesta, että tavallaan lähdetään sitä yhdestä keskustelusta lämpövoimalasta siihen, että jokaisella pitää olla itsellään lämpöpuppu tai takka, niin ei suinkaan, vaan se pitäisi olla jotain siinä sen välissä. Ja nyt kun tämä tilanne on kuitenkin niin, että tässä ei pystytä toimimaan niin kuin halutaan, tai yritykset haluaa ja niin kuin ihmiset haluaa, niin sitähän tässä tulee varmaan sellaisia hassuja tilanteita, että jotkut kerrostalot irtautuu kaukolämmöstä ja hankkii maalämmön, erityisesti maalämmön, niin sehän ei ole tavallaan varmaan ole kenenkään etu, että tavallaan tehdään niin, koska silloin menee vähän niin kuin hyvää ja kaukolämpöinfraahan menee hukkaan. Niin nyt kysymys oikeastaan siihen, että koska tämä lämmön jakelu ei tule, se on niin kuin se on, niin nyt siihenhän varmaan pystyy jotenkin tämä kaupunginvaltuusto niin kuin jollain toiminnoilla niin kuin edesauttamaan. Silloin aikaisemmin puhuttiin näistä esimerkiksi näistä luvista, käsittelyistä, niin onko teillä jotain ideaa siitä, että miten te voisitte omalta toiminnaltaan edesauttaa sitä, että myös pienemmät toimijat pystyy toimimaan Turussa vielä? No tuossa esimerkiksi sitten on jos ajatellaan kerrostalon kaukolämmössä, niin poistuilma lämpöpumppu, niihin voidaan yhdistää maalämpöä ja voidaan tehdä reikiä ja muita, eli se kulutettu energiamäärä pienenee ja käytetään itse se energia, niin se on jo sillä päästään jo todella hyviin tuloksiin ja niin kuin tuossa aiemmin mainitsin, niin keskitytään näihin jo hyviin tapoihin tuottaa edullisesti vähentää sitä energian kulutusta ja sitten totta kai just tämmöiset, että voidaanko sitä tuottaa, laittaa verkkoja ja muuta, niin ne on semmoisia hyviä lisiä siihen, mutta kiinnitetään eniten huomioon niihin todellisiin määrin, että saadaan esimerkiksi energiaa tarve puolitettua tai muuta, niin sitten voidaan näperellä, mutta tosi monessa kerrostalossa vielä menee vaikka 100 000 kilowattituntia lämpöön, jos se laitettaisiin poistoilmalämpö yhdistettynä siihen, niin voidaan vaikka puolittaa se, niin silloin todellinen merkitys. Tätä pitää voi yrittää yksinkertaisesti monopolia nakertaa lupakäytännöillä ja muilla. En mä sen niin näe, että todennäköisesti siitä tulee vastarinta aika paljonkin tulemaan niin kaupunginvaltuustossa, mutta sillä asialla ei vaan voi mitään. Joo, kaupunginvaltuuston pitäisi nähdäkin oikeastaan olla melko annostinen sen suhteen, että onko pieni valmistaja vai suuri valmistaja. Poliitikkojen tehtävä on määritellä raamit näin niin yleisesti energiakaava tyyppisesti ja sen jälkeen se, joka sen pystyy toteuttamaan, niin toteuttaa sen.
jos nyt tämä sähköjakeluverkko, eli sähköenergiajakeluverkko, se toimii sillä tavalla aika hyvin, että Norjastahan voidaan tuoda suhteellisen pienillä häviöllä tänne Turkuun todella puhdasta energiaa. Kaukolämpöverkolla on vähän se haaste, että se energiamäärä vähän menee hukkaan pikkuhiljaa huomattavasti nopeammin kuin sähköverkossa siinä mielessä, että pitkällä tähtäimellä tuleeko tällainen kaukolämpöverkko toimimaan kuinka hyvin tällaisessa Turun tyyppisessä kaupungissa, en ole ihan varma, niin siinä mielessä sitten, että miten sitten yleensä käytetään hyväksi sellainen verkko ja niin joo. En ole ihan varma, että miten se voidaan hyvällä tavalla käyttää. Joo, tässä on tilanne se, että Turun kaupunginvaltuusto kinasi oikeastaan koko valtuuston kauden siitä, että saako Turussa toimia pieniä kaukolämpölaitoksia. Ja näistä esimerkkejä tämä hyvin mulle tuttu Runosmäen lämpölaitos. Ja tämä asia jäi lähinnä demarien keskinäisen kiistelyn tähden päättämättä. Ja tämä tulee uuden kaupunginvaltuuston eteen. Ei pelkästään Runosmäen kohde, vaan kohteet yleensä. Että voiko Naantalin massiivisen voimalan rinnalla toimia myöskin pieniä voimaloita? Joo, tässä asiassa on myös se tavallaan oleellista, että kaupunginvaltuuston tehtävänä on tosiaan ne lupakäytännöt, että ne on riittävän joustavia ja kaavapoikkeaminen salliminen ja rakennuslupien antaminen, että kaupunginvaltuusto on siinä avainasemassa, että täytyy antaa rohkeille yrittäjille tilaa. Mutta tietysti se, niin kun, ehkä mikä on todella vaikea asia omasta mielestäni, niin on tietyllä tavalla se, että kun me ollaan tehty tämä keskitetty energiaratkaisu, niin tietyllä tavalla se, että me ei näillä innovatiivisilla uusilla ratkaisuilla niin kun, suurenta meidän kokonaisenergian kulutusta. Et se on se riski, mitä pitää tavallaan miettiä. Tämä ei ole yksinkertainen asia, se miten niin asiat toteutetaan tällä mielestäni huonolla tehdyllä ratkaisulla edelleen kestävällä tavalla, niin sitä pitää varmastikin tulevaisuudessa miettiä aika paljon. Mun mielestä tässä on tärkeä ehkä ajatusmallin muutos pitäisi siirtyä siihen, että sen sijaan, että meillä on yksittäisiä suuria lämpöä tuottavia laitoksia, niin koko kaupunki on lämpöä tuottava asia. Ja tässä on tietty se ongelma, että jos sulla on suuri lämpöä tuottava laitos, niin se ennustettavuus on paljon helpompaa, että kuinka sieltä tulee tehoa, sitten voi pitää että kuinka ne kaupunkilaiset pelkkinä kuluttajia sitä käyttää, että on ehkä menee sinne poliittisiin päättäjille tuossa tahto, että esimerkiksi taloyhtiöt joku vastaavat pystyy antamaan hukkalämpöä myös takaisin, sitten pitää tulla sieltä tekniseltä puolelta, miten se toteutetaan kaupunkitasolla järkevästi, jotta esimerkiksi me verkon tarpeiden ja tuotannon ennustettavuus pysyy hyvänä.